No niin, hyvää päivää. Tervetuloa takaisin jälleen toiseen Fransun videoon. Tässä videossa näytämme fanin pyynnöstä kuinka Switchillä ladataan YouTube. Ensiksi menet Switchilläsi Nintendo eShopiin, sitten etsit YouTuben ja lataat sen. Sitten vaan videoita katselemaan. No niin, hyvää päivää. Tervetuloa takaisin jälleen toiseen Fransun videoon. Jälleen kerran toinen banger-julkaisu. Tätä tahtia ei pysty päihittämään. Älkää kuitenkaan peljätkö, rakkaat tilaajat. Uusista videoista on saatavilla informaatiota hamassa lähitulevaisuudessa. Mutta siihen mennessä, tai sillä aikaa, jos teillä on aikaa, minulla on Instagram, näkyy näytöllä, johon minä jostain syystä julkaisin tämän videon mainoksen mukana videon, jossa laulan tätä videota tehdessäni biisin. Ensi kertaan, mahdollisimman pian. I'm telling you now, I have plans that I cannot share with you right now because the haters will sabotage me. I have plans that I will not share right now because the haters will sabotage me, but I got some stuff in the works.